Hyvää torstai-aamua, hyvä kuulijani. Istun keittiön pöydän ääressä kokoamassa ajatuksiani tätä aamuhartautta varten. Pöydän toisella puolella ahertaa tyttären tyttäreni matematiikan tehtävien parissa. Hän valmistautuu ensi viikolla alkaviin ylioppilaskirjoituksiin. Olen iloinen, kun ukkina pystyn sparraamaan häntä ja auttamaan matematiikan ongelmien pohtimisessa. Olemme näiden muutamien päivien aikana, jotka hän viipyy mummillassa lukulomalla, vaihtaneet ajatuksia myös muun mm. muassa elämän, uran ja opiskelupaikan valinnasta sekä elämästä muutenkin. para haluan kertoa omista kokemuksistani ja tarjota nuorelle perspektiiviä elämän tärkeimpien valintojen äärellä. En tietenkään voi enkä haluakaan tuputtaa omia mielipiteitäni ja valmiita ratkaisuja, mutta toivon, että keskustelut antavat hyödyllistä raaka-ainetta vaihtoehtojen työstämiseen. Ja samalla itsekin opin uutta nuorten maailmasta ja haasteista, joiden kanssa tämän ajan nuoret painivat. Omalla kohdallani ne valinnat, jotka tulivat vastaan aikuistumisen kynnyksellä, osoittautuivat kauaskantoisimmiksi. Tärkeimpänä niistä oli lähteä seuraamaan Jeesusta ja tunnustaa hänet herraksi ja vapahtajaksi 18-vuotiaana. Rukoilin tuohon aikaan itselleni myös sopivaa tyttöystävää, jonka kanssa saisin jakaa loppuelämäni ilot ja surut. Jumala vastasi rukouksiini ja kihlauduimme nykyisen rakkaan vaimoni Jaanan kanssa 20-vuotiaana. Opiskelupaikka oli myös loppuelämän kannalta tuon elämän vaiheen tärkeä valinta. Näistä asioista on nuorten kanssa mukava ja helppokin puhua. Mutta usko Jumalaan ja valtaminen Jeesuksen omana on jostain syystä vaikeampi teema. Rehellisesti sanoen, en koe osanneeni omille nuorilleni puhua tästä kaikkein tärkeimmästä asiasta aina niin kuin olisin tahtonut. Mutta toivon, että elämäni ja tekoni kertovat sen, mitä on jäänyt sanoiksi pukematta. Ja mitäpä lähimpien kohdalla puhuminen auttaakaan, jos elämä ja teot kertovat jotain muuta. Rukoileminen lasten ja lastenlasteni puolesta ei ole koskaan ollut vaikeaa. Päivittäin pyydän, että he saisivat kulkea sitä tietä, jonka Jumala on heille tarkoittanut ja valmistanut – Haluan rukoilla heille varjelusta kaikesta pahasta ja Jumalan johdatusta elämän suurissa ja pienissä valinnoissa. Koen todella tärkeäksi rukoilla heille myös hyviä kavereita ja varjelusta huonosta seurasta. Ja tietenkin sitä, että saisimme kaikki olla kerran perillä Jeesuksen luona taivaassa. Tiedän, etten ole yksin näiden rukousaiheideni kanssa. Ehkä sinäkin, hyvä kuulijani, olet saanut tehtävän rukoilla lastesi ja lastenlastesi, tai kenties kummilastesi puolesta. Haluan rohkaista sinua tässä tehtävässäsi. Ole siinä uskollinen ja kestävä. Jumala kyllä kuulee rukouksesi ja vastaa niihin. Rukoustesi kautta saat olla siunaukseksi monille.